Tuohon mustikkapuuroa varten tarvitaan 5 desilitraa vettä, graahamjauhoja, desilitra, pari desilitraa mustaherukoita, jotka soseutetaan ja lopuksi se makeutetaan helmäsokerilla. Ja nyt täällä kattilassa on 5 desilitraa kiehuvaa vettä, jonka joukkoon vatkataan graahamjauhot. Ja kannattaa sekoittaa erittäin hyvin, että saadaan kaikki paakut pois. Pinnoitetussa kattilassa täytyy käyttää muovisia tai puisia välineitä. Ottaa vähän pienemmälle. Ja annetaan hautua noin puolisen tuntia. Niin saadaan siitä viljasta kypsää. Ja sen jälkeen vasta sitten maustetaan se. Sillä aikaa, kun meidän puuro hautuu, niin survotaan nämä meidän mustaherukat. Ja noin pari desilitraa mustaherukoita. Tähän voi käyttää myöskin punaherukkaa ja mustikkaa. Ja sitten sauvasekottimella laitetaan se soseeksi. Ja kannattaa valita vähän tällainen korkeareunainen astia. Johdosta ja laitetaan vähän pienempään astiaan. Sitten vain odotetaan hetki, että saadaan puuropohjat kypsäksi. No niin, meidän puuropohjamme on valmis, jonka jälkeen tänne laitetaan se musta herukkasose. Eli kaikki sose saadaan laittaa tänne. Sekoitetaan. Ja koska musta herukka on aika hapan marja, niin voidaan laittaa sinne vähän makeutta, eli hedelmäsokeria, semmoinen pari ruokalusikallista. Ja hyvin vielä sekoitetaan, että sokeri sulaa sinne joukkoon. Sitten laitetaan vauvalle sopiva välipala-annos tai ihan aamupuuroksi voi myöskin antaa.